Tervehdys jälleen kaikki te ihanat ihmiset, jotka janoitte ymmärtää ja kasvaa profeetallisuudessa, kuten minäkin haluan kasvaa siinä alueella. Ja tänään me mietitään hetki sitä, että minkälainen on tyypillinen profeetallinen ihminen. Minkälainen on tyypillisen profeetallisen ihmisten luonne. Vähän heidän heikkouksia, pelkojaan ja niin edespäin. Eli perehdytään nyt tuohon astiaan. Minkälainen astia, minkälainen luontoinen, miten tämmöinen profeetallinen ihminen osoittaa rakkautta tai välittää. Ja mä oon innotuksena laittanut tuohon tommoisen taulun, joka kuvaa niin kuin, ikään kuin astiaa, johon Jumala haluaa vuodattaa henkensä ylitse vuotavasti. No, ensiksi mietitään ihan lyhykäisyydessään, minkälainen on tämmöinen profeetan, joka on Kristuksen lahja. Mitä se palvelutehtävä itse asiassa on? No, lyhykäisyydessä mä oon laittanut sen näin, että se on Jumalan antaman näyn julkituominen, suunnan näyttäminen seurakunnalle, opettaa seurakuntaa kuuntelemaan Jumalaa, taivaan todellisuuden esille tuominen, synnyttää uusia asioita, olla palvoja, olla rukoilija. Aivan typistetysti ja näin, minkälainen on uuden liiton profeetan tehtäviä. Me emme voi verrata sitä sitten huomioon vanhaan liittoon, koska nyt Herran henki on jokaisen päällä ja kaikki voi profetoida, kun henki vuotaa, sanotaan apostolityöt 2.17. Ja meillä on Jeesus, meillä on uusi liitto, meillä on niinku uudenlainen se Pyhä Hengen innoitus ja rakkaus ja kaikki. Et me ei voida ottaa mallia, kuinka vanhan liiton profeetat jyrisi kansalle, vaan että nyt me ymmärretään, että todistus Jeesuksesta on se profetian henki. Ja se rakkaus on meidän kaiken motiivi. Ja ne Jumalan toivon ja tulevaisuuden elävien sanojen julistaminen ja tien näyttäminen. No millainen on sitten tämmöinen tyypillinen, tämä on hyvin karrikoitu ja tyypillinen luonne profeetallisella ihmisellä. Hyviä puolia tällaisia ominaisuuksia on esimerkiksi, mä olen huomannut, että ne on hyvin älykkäitä. Ne on sangen lahjakkaita ihmisiä. Ne on lojaaleja. Niillä on voimakas tahto olla myös tilivelvollinen, eli lojaali kaikelle sille, mitä tekee. Ne on syvällisiä. Ja mä olen itse havainnut tällaisia, jotka on niin Kristuksen lahjaan kasvaneita profeetallisia ihmisiä, jonka astia on päässyt jalostumaan. Ne on hyvin luotettavia ihmisiä. No, tässä profeetallisten ihmisten kasvuvaiheessa on toki näiden luonteen tällaisia haastekohtia. Ja yksi sellaisia haastekohtia on, mä oon huomannut, on negatiivisuuteen taipuvainen. Eli hyvin paljon tämmöinen profeetallinen ihminen suurentelee itseään kohtaan tulevia asioita ja pystyy niin kuin jotenkin erityisesti poimimaan nämä negatiiviset jutut, mitä hän kuulee tai aistii ympäriltään. Ja kuten huomataan, niin suurentelee näitä sitten niin kuin omaan itsensä. Varsinkin kun puhutaan kritiikistä, tulevaa kritiikkiä, saattaa astia reagoida, ei ymmärrä, mutta se on kasvuvaihetta. Profeetalliset ihmiset saattaa olla hyvin varautuneita ja erakkomaisia, epäröiviä ja kriittisiä. Eli yksi sellainen asia, mitä profeetalliset ihmiset rakastaa, on yksinäisyys. On tietynlainen sellainen, tietää, että me halutaan viettää laatuaikaa Jumalan kanssa. Mä haluan antaa mun kaiken huomioni niin kuin Jumalalle, vielä salaisessa paikassa Jumalan kanssa kahden paljon aikaa. Se on hyvä ja näin se pitääkin olla, mutta se saa jäädä siihen. Vaan nyt on aika meidän profeetallisten ihmisten tulla yhteen. Tuoda se ilmestys, tuoda se Jumalan sana, mitä Pyhä Henki Raamatun kautta meille nyt puhuu, yhteen. Ja me nähdään, me voidaan peilata toisiamme, me nähdään, että ne haasteet, mitä profeetallisen ihmisen kasvussa on, että mä en ole yksin tekemässä niitä, että mä en ole joku outo, vaan että meillä on nämä profeetalliset ihmiset, me ollaan samankaltaisia, meillä on samat haasteet, samoja juttuja me käydään läpi. Ja sen takia nyt on aika tulla kalliokoloista ulos, profeetallisten ihmisten myös löytää seurakunnassa erilainen yhteys, tuoda se lahja, mitä ne kantaa seurakunnan rakentamiseksi ja myös löytää samankaltaisia ihmisiä,
joiden kanssa voi jakaa ja kasvaa yhdessä. No, ongelmakohtia, erityisesti jos nyt puhutaan vielä niin kuin profetaalisen ihmisen, 2 semmoista suurinta haastetta tai kasvun kohtaa, ja ne on aika erikoiset keskenänsä. Toinen on ylpeys, ja kolikon toinen puoli on hylkääminen. Eli kun lahja puhkee vielä sellaiseen kasvamattomaan astiaan, ja se lahjahan on yliluonnollinen, ja varsinkin kun profetaalinen ihminen alkaa koko ajan erottaa asioita hengessä, niin tulee sellainen jotenkin, nousee sellainen, että mä tiedän kaiken, mä näen kaiken ja kaikki muut on väärässä. Mä tiedän, miten tämä tulisi mennä oikein. Ja tässä me huomataan, että Jumala haluaa, Pyhä Henki, tuoda meille, että se ylpeys riisuttaisi meistä pois. Että me oltaisiin vahvoja hengessä, mutta että meistä kasvaisi nöyriä kunnioittamaan Jumalaa ja kunnioittamaan ihmisiä. Kunnioittamaan hengellisiä auktoriteetteja ja myös toisia uskovia. Eli diilata sitä ylpeyttä, se on vähän sellainen asia, että sitä me joudutaan käsittelemään aika pitkälle koko matkan aikana, luulisin näin, kun me kasvetaan kohti sitä Kristuksen lahjan päämäärää, eli sitä palvelulahjaa olla profeetta. Mutta samanaikaisesti tämän ylpeyden kanssa me joudutaan käsittelemään hylkäämistä. Jos me luetaan profeetoista, vanhan liiton profeetoista, niin me nähdään esimerkkinä siellä, kuinka he kärsivät myös hylkäämisestä, ja ne oli hylättyjä, ja ne juoksi pakoon, ja ne oli, no joo, te tiedätte. Ja tämmöisen, kun lahja puhkee profeetalliselle ihmiselle, niin itse on kärsinyt myös tästä asiasta sille, että mä oon halunnut hylätä itseni jo ennen kuin kukaan muu ehtii hylätä. Eli tavallaan vetäytynyt pois, halunnut olla yksinäisyydessä ja pitänyt itsesäälibileitä, ei mua kukaan ymmärrä. Voiko mä oon erikoinen, kyllä tää on vaikeeta, miksi mä oon tällainen. Kunnes Pyhä Henki tulee ihmisten kautta niin kuin puhumaan sellaisia eläviä ja ihania rakkauden sanoja mun sisimpää. Ja mä oon huomannut, että tämä hylkäämisen haava, se saa niin kuin sellaista balsamia, sitä Jeesuksen veren ja ristin kautta tuovaa parantavaa läsnäolon öljyä, kun ihmiset antaa rakkautta ja eläviä, hyväksyviä sanoja mun elämään. Kun niitä sanoja on alkanut tulla enemmän ja enemmän, niin mä oon alkanut myös itse uskoa, että mä oon rakastettu. Isä on rakkaus ja mä olen hänen rakastettunsa. Niin se alkaa se haava parantua. Ja mä voin sanoa, että siitä haavasta, hylkäämisestä, siitä voi parantua. Siitä pääsee eroon. Ja me kiitetään siitä, että rakkaus on se ihmisten ja Jumalan läsnäolon rakkaus, joka parantaa meidät profetaaliset ihmiset meidän hylkäämisestä, haavasta. No myös profetaalisella ihmisellä on pelkoja. Niistä puhutaan sitten ihan erikseen vähän enemmän, mutta mainitsen tässä nyt tiettyjä asioita, mitä mä oon huomannut. Ihmispelko. Se on yksi suurimpia asioita, mitä tämmöinen nuori, lahjan saanut, nuori uskossa oleva kärsii. Mitä ihmiset ajattelee? Voinko mä sanoa noin? Sitten siihen liittyy paljon epäonnistumisen pelkoa. Mitäs jos tämä ei olekaan Jumalasta? Mitä jos mä sanon ja mitäs mä mokaankin? Ja mitä nuo ihmiset oikein ajattelee? Luuleeko, että mä oon niin kuin joku vai mikä mä oon? Ja mä näen tällaista, mä kuulen tällaista ja miten mä voin tämän viedä esille? Ja tähän liittyy myös sitten sellainen niin sanottu täydellisyyden tavoittelu, eli perfektionismi. Ja monet tällaiset älykkäät, lahjakkaat, profetaaliset ihmiset kärsii perfektionismista, koska he haluaa, että se sana on täydellinen. Että mä onnistun täydellisesti. Että mä pystyn niinku olemaan Jumala sun rakkauden äänitori täydellisesti. Ja tämä tekee myös sen, että kun halutaan olla niin täydellisiä, niin vetäydytään ihmispelon ja epäonnistumispelon takia, hylkäämisen ja kaiken ylpeyden taakse, eikä tehdä mitään. Ja mennään sinne kalliokoloon, mennään sinne uumeniin ja sanotaan, että mä vietän vaan aikaa Jumalan kanssa. Se on hyvä, niin pitää viettää, mutta Jumala on kutsunut meidät yhteyteen. Toinen toisensa kanssa elämää yhteydessä.
No ennen uskoon tuloa, mä uskon, että Jumala on laittanut myös kaikille meille ihmisille jo äidin kohdusta, jo ennen aikoja alkua, juuri sen luonteen ja kaiken sen, mitä me tarvitaan sen kutsunsa toteuttamiseen, ne on jo meissä. Moni profeetallinen ihminen ennen uskoon tuloa, esimerkiksi oikeudenmukaisuuden taju on ihan hurja. Ne saattaa olla sellaisia, taistella jonkun puun kaatamista vastaan tai valaiden tappamista vastaan, mikä on oikeita asioita, mutta ne menee niin kuin ikään kuin vähän äärilaitaan. Mutta se, tavallisten ihmisten katsottuna, mutta se on juuri se, mihin Jumala on laittanut meihin. Koska me halutaan oikeutta, me halutaan julistaa oikeudenmukaisuutta. Ja kaikki ne on laitettu jo meille ennen kuin me ollaan uudesti synnytty. Ja kun me uudesti synnytään, niin me huomataan, että ne samat asiat on jo meillä. Sen takia moni profeetallinen ihminen on kiinnostunut yliluonnollisuudesta, kaikesta näkemisestä ennen, joka lähde ei ole Jeesus, vaan yritetään jotenkin sitä meidän niin kuin kaipuuta siihen yliluonnollisen näkemiseen ja tulevaisuuden tietämiseen jotenkin hakee, mutta vääristä lähteistä. Jeesus on se oikea lähde ja kun me uudesti synnytään, niin me ymmärretään, hei, mulla on ollut tämä kaipaus nähdä jo aikaisemmin. Mulla on kaipaus ollut siinä yliluonnollisen taivaan läsnäoloon jo niin, ja nyt se saa sen täyteyden. Nyt se täyttyy minussa, koska Jeesus on se, mikä minussa täyttää sen. Eli tässä oli ajatuksia, minkälainen luonne keskimäärin keskiverto profeetallisella ihmisellä on. Nämä on siis ajatuksia siitä. Mietitään ja kiitetään siitä, että Jumala on tehnyt meidät äitimme kohdussa just jo sellaisiksi, mihin hän on halunnut meidät luoda ja sitä päämäärää varten, mihin hän on meidät kutsunut. Ole runsaasti siunattu Jeesuksen nimessä.